Hienoa olla täällä ja hienoa, että sinä siellä kotona kotikatsomossa olet mukana sydämellisesti. Tervetuloa tähän iltaan myös minun puolesta. Aivan vielä ei mennä saarnaan. Mä tahdon jakaa muutaman todistuksen ja sitten me tehdään tämä hyvin tärkeää yhdessä. Se on aivan totta, mitä minunkin kokemukseni mukaan, vaikka täytyy muistuttaa, että mehän rakennetaan kokemuksen varaan. Eihän kokemuksia ei tarvitse pelata, kokemukset on hyviä, mutta mehän rakennetaan Jumalan sanan varaan. Amen kaikessa. Myöskin tänä iltana älä pidä mitään evankeliumina siksi, että minä sanon sen, vaan siksi, että Jumalan sana sanoo niin. Se, mitä minä sanon, jos jotain sellaista sanon, mille et löydä sanasta perusteita, niin se on joko mun mielipide tai tulkinto, mutta sanakantaikuisesti. No joo, kuitenkin kokemukseni on aivan samankaltainen kuin kokouksen johtajan, että nyt nähdään ensimmäisiä sateen pisaroita. Sellaisesta rankkasateesta, joka iskee tätä maata. Ja mä iloitsen siitä, että nyt nähdään ne pisarat, koska kyllähän mä niinku tämän niinku kuluneen 1,5 vuoden aikana olen tuntenut itseni aivan hulluksi monta kertaa, kun kuitenkin 11. toukokuuta 2014 ensimmäisen kerran julistin sitä, että rankkasade on tulossa, ja se, joka kuulee hengen korvi, niin kuulee sen kohinan nyt jo. Ja sitten kun sitä julistaa, että se rankkasade on aivan tuossa nurkan takana, ja ihmiset odottaa, että missä sade on, kun ei sitä missään näe. Mutta nyt me nähdään sen rankkasateen ensimmäisiä merkkejä. Eikö vaan? Me nähdään ne tummat pilvet taivaalla. No joku näkee Suomen yllä muita tummia pilviä, uhkakuvia, mutta me, jotka olemme Herran omia, niin me saadaan puhua elämää tämän maan. Me saadaan olla puhumassa herätystä, julistamassa Jumalan sanan ikuisia totuuksia, eikö vain? Tästä maasta löytyy ihan tarpeeksi niitä, jotka puhuu Suomen ylle, milloin totaalista katastrofia ja konkurssia ja taantumaa ja vaikka mitä. Mutta meidän tehtävä ei ole. En tarkoita sitä, että meidän tehtävä olisi kieltää realiteetteja, mutta ei sitä mitään tule, jos me aina olemme puhumassa tuota samaa ympyrää. Me saamme olla luomassa uutta ympyrää puhumalla jotain muuta. Puhumalla sitä, mitä Jumalan sana sanoo. Puhumalla sitä, että jos se kansa, joka on hänen nimensä mukaan kutsuttu, nöyrtyy, kääntyy pahalta teiltään rukoilemaan, hän on heitä kuuleva taivaaseen, antaa synnit anteeksi ja tekee maan jälleen terveeksi. Toi on Jakobin 7:14. Kenellä oli vastuu? Sillä kansalla, joka on kutsuttu hänen nimensä mukaan. Sillä ei sanottu, kunhan nuo maailman ihmiset vaan tajuaisi, niin kyllä tämä kansa sitten, hei, meillä on vastuu. Meillä, jotka on kutsuttu hänen nimensä mukaan. Tietenkin me mennään sinne. Ja kun ihmiset tuolla ulkopuolella saa ottaa kiinni tästä, saa kiinni tästä samasta, pääsee samaan todellisuuteen ja elämään, niin totta kai sekin muuttaa. Mutta se muutoksen on lähdettävä sinusta ja minusta, jotka jo tunnemme totuuden. No, tämä muutos on alkanut. Ja mä iloitsen siitä, meillä yleensä sunnuntaisin seurakunnassa, niin Jumalanpalveluksen yhteydessä, sunnuntain pääkokouksen yhteydessä, niin luetaan viikon aikana tulleita rukouspyyntöjä ja myös viikon aikana tulleita kiitosaiheita. No siis esirukoustiimi, joka palvelee sekä suomen että ruotsin kielellä 2 eri puhelinnumeroa, sinne soittaa hirveän määrä ihmisiä jatkuvasti. Mikä myös on kiitosaihe itsessään, koska ihmiset alkaa tietää, mistä apu tulee. Kiitosaihe oli myös se, että aivan toissapäivänä oli TV7:ltä suora esirukousohjelma, jossa sain olla hyvien ystävien kanssa, minä, Tomi Vartijan ja Arild Moosia, joita pidän tämmöisiä pohjoisen Suomen apostoleina, pohjoisen Suomen herättäjinä. Ja sinne ohjelmaan soitti myös eräs itsemurhaa yrittänyt tyttö, joka oli todella masentunut ja itsetuhoinen, mutta siinä puhelimen välityksellä hän antoi elämänsä Jeesukselle sinä iltana. Sain vastaanottaa elämän ja ihan kaikki sen elämän. Halleluja! Nämä on suuria todistuksia. Mutta sunnuntaina, mä katson puhelimelta, menin tänne tallensin tämän listan. Sunnuntaina, kun mä oli tarkoitus jakaa kiitosaiheita, ja minähän en siis sitä listaa näe ennen, kun se laitetaan screenillä sen esirukoilijat sitten niin kuin kokoaa, tai esirukoustiimi kokoaa. Ja kun mä tajusin, että miten paljon on tapahtunut viikon aikana, niin kyllä tässä on niinku monenlaisia sateenpisaroita. Kuunnelkaapa tätä, siis luen tämä nyt Jumalalle kunniaksi. Tässä ei ole ihmisen työtä, vaan Jumalan työtä. Parantumisen seuraavista asioista viikon sisällä siis. Silmäpohjan rappeuma oli parantunut ja näkö palautunut. Lonkan kuluma parantunut, verenpaine laskenut, potilas joutuu hakeutumaan lääkäriin, yhtäkkiä lääkkeestä olikin haittaa. Oli siis parantunut ja lääkitystä täytyy nyt vähentää, kunnes se voidaan lopettaa kokonaan. Keuhkoputken tulehdus parantunut, suolistovaiva häipynyt, 8 ihmistä parantunut välittömästi flunssasta, unettomuus häipynyt, 2 henkilöä vapautunut masennuksesta, toinen niistä myös itsetuhoisuudesta, 3 ihmistä vapautunut riivaajasta ja 42 ihmistä tehnyt uskonratkaisu. No viikon todistuksen. Halleluja, tämä vaan muuttuu meidän silmin edessä. Jumalalle kunnia, mutta tiedättekin, joka ikisen tuollaisen todistuksen takana on se, että joku ihminen on ollut laskemassa kätensä sairaan päälle. Joka ikisen uskontulon takana on se, että joku sinun kaltainen ihminen on uskaltanut avata suunsa ehkä ventovieralle ihmiselle, ehkä ystävälle, ehkä perheenjäsenelle, ehkä
työkaverille ja kertoa, tiedätkö sinä, että Jumala on äärimmäisen hyvä suunnitelma sinun elämäsi varalle. Ja hän tahtoo astalle myös sydän sydämeesi, myös sinun elämäsi. Tällaisia todistuksia kantautuu nyt eri puolilta Suomea. Ja mä iloitsen siitä, että ei ole kyse siitä, että muutama jäppe siellä sun täällä tekee niitä. Vaan tää tuli on levinnyt niin pitkällä, että enää vaikka mobilisoitais mitkä sammutusjoukot. Niin mä oon varma siitä, että tätä tulta ei enää saada sammutettua. Ensinnäkin se on pyhän hengen tulijasta, ei saakaan sammutettua. Ja toiseksi se on levinnyt niin monelle paikkakunnalle, niin monen ikäryhmän keskuuteen, erilaisten ihmisten keskuuteen, että tätä on enää mahdoton sammuttaa. Halleluja. Nyt kuitenkin päästään sellaiseen vaiheeseen. Mehän tiedetään, että ensimmäinen Pietarin kirja 2.9 sanoo, että me olemme pyhän suku kuninkaallinen papisto. Me olemme kuninkaallinen papisto. Papiston tehtävä on uhrata Jumalalle pitää siis palvoa häntä uhreilla ja hoitaa papistollista tehtävää. Kuningas taas vapauttaa resursseja, eikö vain? Meillä on sekä kuninkaallinen että papistollinen tehtävä. Meidän kuninkaalliseen kutsuun ja tehtävän kuuluu olla vapauttamassa resursseja. Nyt me saadaan kaikki yhdessä olla vapauttamassa resursseja Jumalan valtakunnan työhön. Eli puhun siis Jumalan valtakunnan tai kokouksen ihanimmasta osasta, eli kolehdista. Halleluja. Iloista antaa Herra rakastaa. Tänään saatte kyllä evankeliumin työhön. Täältä lähtee kolehtikopat aivan kohta kiertämään. Ja sinä siellä kotistudiossa oman ruudun ääressä, missä oletkaan kuuntelemassa, niin ruudussa näkyy ohjeet, joiden kautta sinä voit olla tukemassa TV7 Plusan työtä. Ja tahdon myös jakaa sellaisen todistuksen. Pitäisi oikeastaan lähettää pitkä lista TV7 Plusalle niistä kiitosaiheista, mitä on tullut meikäläisen sähköpostiin. Sinä katsoja voit lähettää sen myös suoraan TV7 Plusalle, että he saavat kuulla ja tietää, miten arvokasta työtä he tekevät. Viime viikkojen aikana ihmisiä on tullut uskoon TV7 Plusan ohjelmien kautta. Hurjin niistä mä jaan vielä sen, koska tää oli niin ainutlaatuinen juttu, ennen kuin pääsitte vihdoinkin antamaan. Mä en tiedä, että ne setelit, ne polttelee rateissa, ne tahtoo päästä teistä eroon, koska kaikkien lompakot täällä on pelastettu. Mutta tuota, semmoinen todistus, siis kuvitelkaa, tää tuli tuolta jostain melkein siis rajan toisesta puolelta. Tarkoittaa nyt siis en ihan kaikista rajaa, vaan Suomen ja Venäjän välistä rajaa. Tuolta Itä-Suomesta jostain pöpiliköstä ja sieltä kaukaa keskellä, ei mitään, jossain paikassa, niin sieltä eräs nainen soitti, hän soittaa taas olla maanantai, kun hän soitti ja itki kuitenkin niin paljon, että mä en mennyt saada sanoista mitään selkoa. Ja mä en edelleenkään tiedä sitä paikkakuntaa, kun en nyt ole, olen ollut lepsu, enkä ole jaksanut tehdä sitä selvitystyötä, mikä pitäisi, mutta siis hänen kertoi kuitenkin sen verran, sain nyrkytyksen välistä selvää, että hän oli erään työkaverin Facebook-seinällä nähnyt tämmöisen ohjelman kuin Patrikin vlogi. Ja hän on sitten sitä klikannut katsomaan. Mä oon katsonut 3 tuntia videoblogeja, mikä on jo paljon, koska ne on siis 10 minuutin pituisia, että siinä jonkin verran saanut kaivaa ja arkistoa. Ja sitten tullut lopuksi semmoisen kohdalle, jossa on pelastusrukous. Ja hän on sitten sen rukoilta tullut uskoon, hakenut miehensä, istuttanut tietokone ääret, nyt katot. Yhtään ei ole kantaa siihen, onko tämä oikea tapa toimia, mutta Helma on jotenkin hyvä. Sillä tämä mies katsoi niitä jonkin aikaa, törmäsi samaan, mitä tulla uskoon videoblogiin ja rukoili siinä pelastusrukoukseen, niin tuli uskoon. Seuraavana aamuna tämä äiti haki vanhimman poikansa, kun hän heräsi ja pistutti tietokoneen, että nyt katot. Ja tuota, ihana auktoriteetti. Ja se poika tuli uskoon. Sunnuntai-iltaan mennessä koko perhe oli tullut uskoon. Ja ne lähetti sen kiitosaiheen, joten nyt TV7 Plus tekee näin arvokasta työtä, että meidän kautta tavoitetaan ihmisiä, joiden paikkakunnalla ei ehkä ole elävää seurakuntaa. Paikkakuntia tässäkin Suomen maassa on, jossa lähimpään toimivaan elävään seurakuntaan saattaa olla hyvinkin pitkä matka. Juuri tällaisen evankeliumin työhön nyt saat kylvää. Kolehti lähtee kiertämään tässä hetkessä. Ja sitten parin ylistyslaulun jälkeen niin lähdetään kuulemaan Jumalan sanaa. Niin, samalla sopiva. Kuitenkin ehkä on aina silloin tällöin niin syytä meidän muistuttaa itsemme siitä, että mitä se herätys oikeasti on, koska me voi olla, että me puhutaan herätyksestä niin paljon, että me loppujen lopuksi niin unohdetaan, mistä siinä oikeasti on kyse. Ja mä oon kaikki varmaan sanonut kuullut, koska mä siinä monesti on kertonut, mutta siitä vitsailen, miten väärä käsitys minulla oli herätyksestä. Mä tulin kuitenkin sillä tavalla pystymetsästä uskoon ja en nyt syytä seurakunnan mummoja millään tavalla, anteeksi, iäkkäimpiä naisia, vaan aina käytän väärin sanaa mummosta, älkää loukkaantuko. Seurakunnan naista aina rukoili herätystä ja jotenkin mä niinku sain sen kuvan, että se niinku jollain tavalla se vaan mystisesti yhtäkkiä tapahtuu. Että kun me rukoillaan, niin joku semmoinen vaaleanpunainen pilvi tulee tuolta etelästä Kokkola yllä seuraa aamulla, kaikki on uskossa ja eikä laulaa halleluja, kun herätään. Mutta sitten kun mä aloin lukemaan sanaa, niin mä huomasin,
Sieltä, ensinnäkään sieltä ei sitä termiä herätys edes löydy. Nyt tämä tarkoittaa, että se olisi epäraamatullista. Me tiedetään, että se on Jumalan tahto. Mutta tiedättekö, monta kertaa me ajatellaan, että herätys on sitä, että ihmisiä tulee uskoon. Mutta mä tarkoitin väittää, että se, että ihmiset tulee uskoon, niin se on seurausta herätyksestä. Se on herätyksen hedelmä, koska herätyksen täytyy alkaa Jumalan omien keskuudessa. Herätys on sitä, kun Jumalan joukko jossakin saa kiinni jostain unohdetusta totuudesta Jumalan sana. Sä herää, siitä se sana tulee, herää siihen, että näin se onkin. Ja siitä totuudesta käsin mobilisoituvat lähtevät liikkeelle julistamaan sitä, mitä Jumalan sana sanoo. Sen seurauksena ihmisiä alkaa tulla uskoon. Mutta, siis englannin kielellä tämä on ehkä helpompi ymmärtää, koska englannin kielen termi herätykselle on revival. Revival. Uudelleen elävöityminen. Revival. Jotain tapahtuu uudelleen. Ei se voi olla revival, kun ihmisiä tulee uskoon, kun ei ne ole ollut uskossa ennen. Kun ei ne ole elänyt, niin se tulee ensimmäistä kertaa. Se on herätyksen hedelmä, että ihmiset alkaa tulla uskoon. Mutta herätyksen täytyy alkaa Jumalan kansan keskuudessa. No mulla on ollut etuoikeus nyt tämän viimeisen joku aikaa tässä. Tämä on muuten Forssan ystäväkirkko, taisi olla ensimmäinen paikka, mihin me tultiin tiimin kanssa, tiimimatkalle. Halleluja! Täällä aloitettiin jotain. Silloin, no viime syksy oli tosi intensiivinen, me tehtiin elokuusta joulukuun loppuun, me tehtiin, oliko se nyt 53 vai 54 keikkaa meidän tiimin kanssa 33 eri paikkakunnalle. Ja mä oon huomannut sen, että kaikki ei tykkää herätyskellosta. Koska kaikki ei halua herätä, että koittaa mieluummin hiljentää sen. Mutta mä oon kuitenkin päättänyt, että mua ei voi hiljentää, niin se on ihan energian hukkaa. Kokkolassakaan kaikki ei tykkää, musta joku on laittanut lyhtytolppiin Kokkolassa semmosia lappuja, että parempi vuosi 2016, karkoitetaan Patrikia. Voitsikaan, mua ei kuitenkin ihan voi karkottaa, mä oon sen verran sitkeä jävä. Että ne heittää vaan vettä kiukaan päälle, löylää lisää. Mutta ihanaa on se, että Suomessa alkaa tapahtua sellaisia asioita. Nyt mä kuitenkin tahdon sanoa yhden asian, sillä tuolla takana on eräs henkilö, joka on mulle tosi tärkeä. Hän on tänä päivänä hoitamassa tekniikkaa ja hänen nimensä on Jarno. Sillä meillä on tärkeää ymmärtää, että tässä kristillisessä kentässä, kun me tehdään työtä, niin kotikatsojille siis Jarno Piipponen TV-plussun tuottaja. Kristillisessä kentässä niin valitettavan paljon me nähdään semmoista niin kuin jakoa. Ja sen sijaan, että me oltaisiin yhdessä tekemässä, niin me ollaan nopeasti painamassa alas toisia. Tiedättekö, mitä mä tarkoitan? Kun joku nousee, niin pitää heti olla semmoista, että no, kyllä se siitä vähän toppuutella, ja ettei se nyt pala loppuun. Ja, tai vähintään kaivamassa esiin joku harhaoppi, tai joku menneisyyden virhe, tai joku kohta, missä ollaan eri mieltä. Mutta Jarno on ollut yksi niistä ihmisistä, joka on mahdollistanut tämän mun niin kuin palvelutyön laajentumisen ja ollut rukoilemassa, hän on ollut kannustamassa, hän on ollut avaamassa ovia niille alueille, joilla hän on ollut niin kuin voinut avata ovia. Hän on aina tehnyt sen, kun hän on kyennyt sen tehdä. Mä oon siitä tosi kiitollinen, Jarno. Ja mä uskon, että se, mitä Jarno kantaa, niin sitä kutsutaan kunnioituksen kulttuuriksi ja sitä kutsutaan Jumalan valtakunnan kulttuuriksi. Ja tätä, niin mä rukoilen, että tämä leviäisi kulttuurina meidän kaikkien keskuuteen. Että me osattaisiin kaikki olla ainakin näiltä osin enemmän kuin Jarno. Varmaan on monia muitakin hyviä piirteitä hänessä. Mutta ainakin näiltä osin voitaisiin olla vähän enemmän kuin Jarno. Eikö vaan? Ja olla nostamassa muita ihmisiä. Ja auttamassa heitä nousemaan, auttamassa heitä eteenpäin. Siitä päästäänkin päivän teemaan aasinsillan kaltaisena. Mennään apostolien tekoihin. Me mennään lukuun 4 ja mä luen teille sieltä jakeesta 32. Sillä, mä luen sen ensin ja sit mä vasta, koska muuten jos mä en nyt heti luen, niin mä pääsin huomenna siihen teemaan. Ja silloin mä oon jo Kokkolassa ja ne on kuuluttanut jo. Mutta apostolien teosta luvusta 4 ja jakeesta 32. Ja uskovaisten suuressa joukossa oli yksi sydän ja yksi sielu. Eikä kenkään heistä sanonut omaksensa mitään siitä, mitä hänellä oli, vaan kaikki oli heillä yhteistä. Ja apostolit todistivat suurella voimalla Herran Jeesuksen ylösnousemuksesta, ja suuri armo oli heillä kaikilla. Ei myöskään ollut heidän seassaan ketään puutteenalaista, sillä kaikki, joilla oli maatila tai taloja, myivät ne ja toivat myytyjen hinnan ja panivat apostolien jalkojen juureen, ja jokaiselle jaettiin sen mukaan kuin hän tarvitsi.
Aloitetaan nyt ihan jakeista 32, mä saan pointtini esiin tänään. Uskovaisten suuressa joukossa, minkälainen joukko se oli? Suuri, jos ihan mennään taaksepäin vähän sen aikaa, niin luetaan kuinka hyvänen aika siellä yhtäkkiä 3000 tulee uskoja niin poispäin. Eli on kyse jo niin kuin isosta seurakunnasta, eikö vain? Ollaan samalla aaltopituudella, samaa mieltä. Eikä kenkään heistä sanonut omaksensa mitään siitä, mitä hänellä oli, vaan kaikki oli heillä yhteistä. Siis heillä oli, heidän suuressa joukossa oli yksi sinä yksi sielu. Ja apostolit todistivat suurella voimalla Herran Jeesuksen ylösnousemuksesta. Ja suuri armo oli heillä kaikilla. Kenellä oli suuri armo? Harvoilla valituilla. Erityisen voitelun omaavilla. Kaikilla. Keniassa käyneillä. Suuri armo oli heillä kaikilla. Halleluja. Mä en nyt, täytyy selventää, sillä ihmiset monta kertaa muuten ymmärtää väärin. Tai haluaa ymmärtää väärin, mä en tiedä. Mutta voi olla, että jos mä en selvennä tätä, niin joku loukkaantuu. Mä en yhtään tahdo olla niin kuin tekemässä tyhjäksi tai vähättelemässä voitelun merkitystä. Eikä yhtään ole vähättelemässä henkilökohtaisen kutsun merkitystä meidän joka ikisen elämässä. Mutta se tilanne, jossa kuitenkin länsikristillisyys ja uskallan väittää myös, että suuri osa koko kristikunnasta maailmanlaajuisesti tänään elää, on se, että me olemme niin kuin omaksuneet myös uuteen liittoon sellaisen opin, jossa meidän ja Jumalan välissä täytyy vielä olla joku välimies, joka on saanut joku erityisen ilmestyksen Jumalasta, jolla on joku harvinaislaatuinen voitelu. Sen takia matkustetaan milloin mihinkin, että saadaan vähän itämaista voitelua, saadaan vähän amerikkavoitelua, saadaan vähän afrikkalaista voitelua, kuolleiden herättämisvoitelua ja parantamisvoitelua ja milloin haetaan mitä. Siis en tahdo yhtä niinku hauskuttaa teitä sillä, mutta ymmärtäkää oikein, jos me ymmärrettäisiin mitä voitelu on ja kuka voitelu on, Jeesus Kristus, Jeesus, hän joka pelastaa, Kristus voideltu. Hän on voideltu, voitelun lähde on pyhä henki on itse voiteltu. Hän asuu sisäisesti meissä, niin halleluja. No ja ei mennä nyt tuohon, koska muuten mä puhun siitä puolta, koska se on niinku mun täällä. Mutta se, että suuri armo oli heillä kaikilla. Ja tämä on yksi niinku ydinasia koko Jeesuksen opetuksessa, että me voidaan kaikki lähteä liikkeelle. Ja edellytykset on sille, että joka ikinen meistä voi vaeltaa noissa samoissa. Se sattuu mun sydämeen, että meillä yhä tänään, meillä on niin paljon henkilökeskeisyyttä myös tässä Suomen kristillisyydessä. Ja haetaan aina vain henkilöllä. Meidän täytyy kuulla ääni äänen takana, nähdä Jumala sen ihmisen takana ja nähdä mikä on Jumalan tekoja. Totta kai se on hienoa, että me voidaan kunnioittaa myös henkilöitä heidän antautuneisuudestaan. Ja siitä, että ovat antautuneet evankeliumin työlle, Jumalan valtakunnan työlle. Mutta meidän täytyy antaa Jumalalle kunnia ja etsiä Jumalalta niitä asioita. No joo, kuitenkin siis täällä apostolit, he elivät aivan selvästi sellaisessa todellisuudessa, jossa suuri armo oli heillä kaikilla. Ja tällaista joukkoa mä tahdon olla nostamassa, jossa suuri, no ensinnäkin mikä on suuri armo? Eikö se ole vaan armo? No näköjään, on myös olemassa suuri armo. Mistä tahdotaan? Suuri armo lepäsi heidän kaikkien yllä. Ja mä tahdon tänä iltana, että tämä on siis illan otsikko, jos joku tekee muistiinpanoja. Suuri armo. Tai suuri armo kaikilla. Tai suuri armo kaikille. Tai mitä tahansa. Mutta tämä tulee olemaan illan teema, että me katsotaan vähän, minkälaisessa todellisuudessa apostolit elivät. Ja miten se voisi olla mahdollista meille tänään seurakuntana elää sellaisessa todellisuudessa, jossa suuri armo saa olla kaikilla. Ei vain harvoilla valituilla. Koska tiedätte, mitä? Se on tosi vaarallista, se sellainen tilanne, jossa vain yksi henkilö on ikään kuin menossa siellä etulinjan toisella puolella. Ja muut on siellä iloissaan taputtamassa, että hei, hyvä Jarno, hyvä Ilona! Ja taputellaan välillä ikään kuin olalle. Ja se yksi menee siellä. Miksi? No ensinnäkin se yksi on altis sitten silleen, että hän väsyy. Ja ennen kaikkea tämä, se on yksi henkilö, joka vastaanottaa, joka on ikään kuin maalitauluna. Joka vastaanottaa kaikki vihollisen hyökkäykset. Tiedättekö, mä uskon, että se mitä Jumala tekee nyt tässä maassa, niin se on jotain sellaista, mikä on ollut hänen sydämellään kymmeniä vuosia. Ja se mitä hän tekee, niin vaikka hän tekee aina uutta, hän ei tee kopioita, mutta siis se perusidea, mikä hänellä on sydämellässä, hänen hyvä tahtonsa, niin sen niin kuin murtautuminen läpi Suomessa on monta kertaa tyssännyt. Ja se liikehdintä on loppunut inhimillisen kaatumisen
tai kompostumisen vuoksi. Ja yksi tapa varjella meitä siltä, että tuo voisi tapahtua uudestaan, niin on se, että me nostaan kaikki meidän omalle paikalle. Siis kuvitelkaa tilanne, sotatilanne, jossa meikäläisiä on hirveästi tässä etulinjassa niin kuin juoksuhaudoissa. Sitten sieltä hyökkää, niin kuin nousee yksi jamppa ylös, hyökkäyksen ja lähtee juoksemaan yli etulinjan. Ja kyllä se niin kuin aika pitkään jaksaa tosautolla mennä siellä konekiväärillä. Mutta siis kyllähän se loppujen lopuksi niin se on aika altis. Se pitää itse niin kuin reagoida joka ikiseen hyökkäykseen ja koittaa niin kaiken aikaa olla kartalla. Ja sitten vahingossa vielä, jos mennään noin pitkälle, niin voidaan tulemaan niin kuin tuulta myös omilta. mitä tapahtuisikaan, jos kaikki nousisi yhdellä kertaa ja ryntäisi yli sen etulinjan? Ensinnäkin kaikilla olisi varmasti fokus oikeaan suuntaan. Ja me oltaisiin yhdessä tukemassa toisiamme ja se linja ei vuotaisi. Ja tämä on niinku se asia, mikä palaa mun sydämellä, että tämän täytyy tapahtua, että me voidaan sillä tavalla elää siinä alkuseurakunnan todellisuudessa tältä osin, että tämä saa näkyä meidän seurakunnissa ja meidän seurakunnassa, Kristuksen seurakunnassa Suomessa, että suuri armo on meillä kaikilla. Että me yhdessä noustaan ja tämä saa näkyä meidän joka ikisen elämässä Jumalan armo, joka lepää meidän yllä. No mikä voisi niinku olla se ydin? Jos ruvetaan miettimään tätä, niin jollain tavallahan meillä on, ymmärtäkää, vanhan liiton aikanahan piti olla välimies Jumalan ja ihmisen välillä. Miksi? Koska synti oli siellä. No nythän Jeesus tuli tekemään tyhjäksi kaikki perkeleen työt, kaikki perkeleen teot ja syntiin lankemuksen seuraukset on niin kuin mitätöity, tarkoittaa sitä, että sä voit elää sellaisessa suhteessa Jumalaan, jonka Jumala alun perin oli tarkoittanut. Ja Kristus on meidän välimiehemme, siis ei tarvita enää mitään muuta välimiestä siihen. Kristus on meidän välimiehemme, eli meillä on kaikilla sama pääsy isän tykö, meillä on kaikilla sama pääsy hengen tykö, meillä on kaikilla sama pääsy hengen rikkauksiin, meillä on sama pääsy siihen yliluonnolliseen voimaan, joka pyhässä hengessä on. Amen. Ja meillä on kaikki samat edellytykset silloin myös lähteä vaeltamaan siinä todellisuudessa, jossa Jeesus eli. Mutta tänä iltana, niin ihan vaan, mä tahdon auttaa teitä, me katsotaan muutamia niitä asioita, miten me voimme päästä tuohon todellisuuteen ja elää tuolla tavalla, niin kuin tuo alkuseurakunta eli. Mitkä on ne asiat, jotka siihen vaikuttaa? No, tiedättekö ihan noista jakeista, mitkä me luettiin äsken, niin sieltä löytyy ensimmäinen avain. Siellä katsokaa jaetta 34 ja jaetta 35. Me nähdään siellä nimittäin, se ei lue suoraan, mutta rivien välissä me nähdään, se mitä me siellä nähdään, on hedelmä, joka kertoo sitä periaatteesta, jonka mukaan he elivät. Ei myöskään ollut heidän seassaan ketään puutteenalaista, sillä kaikki, joilla oli maatila tai taloja, myivät ne ja toivat myytien hinnan ja panivat apostolien jalkojen juureen ja jokaiselle jaettiin sen mukaan, kuin hän tarvitsi. Millä nimellä tällainen yhteisö tänään kulkisi? Kuvitelkaa Suomessa paikka, jossa kenelläkään ei ole mitään omaa, vaan ne jakaa kaiken. Mikä se olisi? Se olisi lahko. L-A-H-K-O. Tämä taas kertoo meille jotain siitä, miten kauas me ollaan etänyt Raamatun totuudesta. Ja yksi yksityiskohta, siis kuvitelkaa se tilanne. Auta arvia, siis silloin olisi niinku lehdillä oikeasti jotain kirjoiteltavaa. Jos tässä maassa joku seurakunta yhtäkkiä julistaa, että no niin, kaikkien talot myydään, me ei tarvita näin monta sohvaryhmää. Kuvitelkaa, siinä todellisuudessa apostolit pelivät. Annetaanko me pikkuhiljaa ymmärtää, miten hirveän kauas me ollaan etäännytty tuosta. Me ollaan etäännytty niin kauan, että jos meidän jotain meidän omaamme pitäisi antaa pois jonkun toisen edestä, niin se on niin kuin aivan hirvittävä ajatus. Mutta siinä todellisuudessa elivät ja osa sitä todellisuutta oli se, että suuri armo oli heillä kaikilla. Halleluja, ota mun auto, jos sä tahdot. Ihan oikeasti. Meidän täytyy kuolla sille. Jumala laski myös tämmöisen hyvin haastavan sanan. Mä en tarvitse jakaa sen jo tässä vaiheessa. Niin tapetaan lihaa tässä alussa heti oikein kunnolla. Eikö se ole ihanaa? Mä luen teille ensimmäisestä Samuelin kirjasta luvusta 15. Ne on kovia sanoja, mutta mä uskon, että joskus me tarvitaan myös tältä osin herättelyä. Mä en tullut tänne pajaamaan, enkä mä tullut tänne kertomaan teille vaan mikä on kivaa. Vaan mä tulin auttamaan teitä. Mutta älä anna tämän sanan tuomita sinua, auta sen auttaa sinua eteenpäin. Ensimmäinen Samuelin kirja luku 15. Täällä sanotaan näin.
siis tässä on sota amalekilaisia vastaan. Profeetta Samuel kertoo Herran terveiset Saulille siitä, mitä täytyy tehdä. Ja Saul lähtee nyt amalekilaisia vastaan taistelemaan. Ja Herra antaa todella tarkat ohjeet ja todella tarkan käskyn siitä, miten tulee toimia. Mutta Samuel sanoi Saulille, minut Herra lähetti voitelemaan sinut kansansa Israelin kuninkaaksi. Kuule siis Herran ääntä. Näin sanoo Herra Sebaot. Minä kostan Amalekille sen, mitä hän teki Israelille asettumalla hänen tielleen, kun hän tuli Egyptistä. Mene siis ja voita amalekilaiset ja vihkikää tuhon omaksi kaikki, mitä heillä on. Äläkä säästä heitä, vaan surmaa miehet ja naiset, lapset ja imeväiset, raavat ja lampaat, kamelit ja aasit. Nyt tänä päivänä ei pidetä mitään semmoista hermeneettistä oppituntia siitä, onko Jumala julma. Me keskitytään Jumalan hyvyyteen, eikä nyt keskitytä imeväisten tappamiseen. Vaan keskitytään siihen, että heidän tehtävä oli siis tuhota kaikki. Eivätkä he saaneet pitää yhtään mitään siitä, mitä amalekilaisten leiristä löytyi. Tämä oli siis käsky, okei? Okay? Luuletteko, että Saul totteli sitä? Ei, koska se oli niin herkullista, mitä sieltä löytyi. Ne oli kauniita, heidän silmissään täydellisiä vasikoita. Katsokaa jaetta 9. Saul ja väki säästivät Agagin sekä parhaimmat lampaat, lihavimmat raavaat ja karitsat. Kaiken, mikä oli arvokasta. Sitä he eivät tahtoneet vihkeä tuhon omaksi. Mutta kaiken karjen, mikä oli halpaa ja arvotonta, he vihkeivät tuhon omaksi. Halleluja. Kuinka monta kertaa me seurakunnassa niin toimimme samalla tavalla? Seurakunnassa on helppo pyörittää kirpparia, johon saa viedä ne hieman nukkautuneet vaatteet ja 80-luvun flanellipaidassa puuttuu joka toinen nappi. Ne suksimonot, jotka on kuivunut niin kovaksi käppäröiksi, että se muovi niin kuin rapistelee irti niistä reunoista. Te tiedätte, semmoinen tyypillinen kirpparitavara. Se on helppoa viedä. Tuetaan lähetystyöt ja on tosi hyvä fiilis. Ei nyt yhtään ole kirppareita vastaan. Pitäkää niin paljon kirppareita, mitä haluatte ja myykää pois turha tavara kodestanne ja lähetystyö hyväksi, niin aamen. Mutta meillä on ongelma, jos flanellipaidat 80-luvulta kuivuneet suksimonot on ainut, josta me voimme luopua Herran työn edessä. Sillä silloin me annetaan se, mikä on arvotonta meidän silmissämme. Mitä jos Herra sanoo, että tuo uusi Calvin Kleinin paita tossa? Mä tahdon, että sä annat sen sun pastorille vaikka. Mutta annat sen sun naapurille, annat sen seurakunnan siivoojalle. Mitä me tehdään sellaisen edessä? Ollaanko me valmiita antamaan se, mikä on meidän silmissä arvokasta? Siis mä nyt ajan takaa. Mä en tarkoita tämä, että tällä tavalla voit ostaa Herran suosio, kun hän vaan uskallat antaa. Ei, vaan tuo antaminen on seurausta mistä? Antaminen ja rohkea antaminen, pyytteetön antaminen, se on seurausta siitä, että sä olet kuollut omalle itsellesi. Se on vain yksi seuraus siitä, kun me kuolemme omalle itsellemme, niin me olemme kykeneväisiä antamaan mitä tahansa Herra pyytää tai mitä tahansa me koemme kehotusta antamaan, mitä tahansa me näemme, että joku muu ihminen tarvitsee. Jotain sellaista, mitä meillä on ja mitä joku toinen ihminen tarvitsee. Ja siis, koska jos nyt otetaan nämä perusfaktat. Uudesti syntynyt ihminen, joka ikisessä, kuinka moni meistä on uudesti syntynyt? Halleluja, kaikkien kädet nousi, niin ei ihan kaikkea. Saat tulla juokseen eteen aivan hetken päästä, mutta ihan vielä. Jos sinä olet uudesti syntynyt, niin Jeesus on sinun elämässäsi Herra ja pelastaja. Amen. Hän asuu sinussa ja Pyhä Henki asuu sinussa. Tämä tarkoittaa sitä, että Jeesus, jolla on kaikki valta taivaassa ja maan päällä, hänen nimessään on kaikki valta taivaassa ja maan päällä, eikö vaan? Hän asuu sinussa. Ja sitten Pyhä Henki, joka nosti Jeesuksen kuolleista, hän asuu sinussa. Eikö vaan? Raamatun mukaan nämä kaksi asuvat sinussa. Ja vielä Isä asuu sinussa, koska Jeesus sanoo, hän puhuu siitä Johannes 14.23. Jos me avaamme meidän sydämemme oven, niin Poika ja Isä, he tulevat meidän tykemme, asuvat meidän luona. Raamattu jopa puhuu siitä, että he aterioivat meidän luonamme. Halleluja, mulla on salainen osoite, mä oon vitsailla täällä, mulla on salainen osoite uhkailujen vuoksi, mutta jos minulla olisi postilaatikossa nimi, niin mä laittaisin siihen rohkeasti Isä, Poika, Pyhä Henki ja Patrik. Ihan vain niin julistuksella, koska näin konkreettista on, me asutaan samassa osoitteessa. Eli tää on yleistä meille kaikille. Mikä sitten erottelee sen, voidaanko me olla Herran käytössä vai ei? No yksi keskeinen asia on se, että kuolemmeko me omalle itsellemme. Koska se meidän vanha minämme voi muuten olla esteenä kaikille sille, mitä Jumala tahtoo.
tahtoo tehdä meidän kautta. Koska me ollaan henki, sielu ja ruumis, meidän henkemme on uudesti syntynyt, mutta jos meidän sielu ei uudistu, jos meidän mieli ei uudistu, ja jos meidän liha, en nyt tarkoita siis, että sun pitää tätä kehoa tappaa, vaan siis liha kuvastaa meidän vanhaa luontoamme. Jos sinä et sitä tapa, niin se ei, koska meidän lihammehän ei koskaan taivu Jumalan tahdon mukaan, vaan lihan pitää kuolla. Eikö ihanaa? Halleluja. Mä aloitin tällä, kun mä menin kerran yhteen seurakuntaan, jossa viimeinen laulu ennen saarnaa oli Anna sanan sattua. Ja mä ajattelin, että mä en itsepä pyysivät. Mä ajattelin, että aloitetaan sitten oikein siitä. Paukutetaan lihaa, pistetään muutama naula-akku. No, mitä ihmettä tää tarkoittaa? Mitä itselleen kuoleminen tarkoittaa? Mehän puhutaan paljon siitä, mutta ymmärretäänköhän me ihan oikeasti, mistä on kyse. Itselleen kuoleminen tarkoittaa ensinnäkin sitä, että sinun elämässäsi niin pätee Jumalan tahto ja Jumalan agenda, eikä meidän oma tahto, eikä meidän oma agenda. Se tarkoittaa sitä, että sinulla on valmius asettaa kaikki sinun unelmasi, kaikki mitä sinussa on, asettaa ne isän eteen ja kuolla niille, että jos nämä ei ole sinusta, niin minä en mene tuohon suuntaan. Nämä on vain sen, mitä sinä tahdot. Tämä mun hieno koti, tämä mun hieno ammatti, tämä mun hieno kuukausipalkka, nämä mun hienot jutut, kaikki. Niin minä luen sen roskaksi sinun tuntemisen rinnalla. Ja Raamatussahan on tämmöinen ihana ilmaisu, että joku Paavali puhuu siitä, että minä luen kaiken roskaksi Kristuksen tuntemisen rinnalla. Eikö vain? Mutta tiedättekö, että se on hyvin kaunis käännös alkuperäistekstistä. Koska alkuperäistekstistä ei sanota roska. Vaan alkuperäisteksissä on hieman ruma sana sen tilaa, että mä en tiedä uskallanko mä edes sanoa sitä, että on lapsia läsnä. Mutta kun tätä on suomennettu, niin siis se alkuperäistekstin sana roskalle niin on hyvin ruma suomenkielinen sana ulosteille. Paavali kuitenkin oppinut mies, jolla oli paljon hienojakin asioita elämässään luodettavasti, laski kaiken ulosteeksi rumaa sanaa käyttöön, edelleenkään uskalla sanoa, me ollaan suorassa lähetyksessä paitsi Kristuksen tuntemisen rinnalla. Miten arvokasta meille on kaikki tuo muu? Onko meille pelastus vain se vain, ainoastaan pääsylippu taivaaseen, vai onko meille pelastus kaikkein keskeisin asia niin, että me valitsemme kuolla kaikelle muulle niin, että se on todellakin ei minkään arvoista meille sitään itselleen kuolemme. No nyt ajattelen, että no eihän tuo ole yhtään hauskaa, vaan ei me tahdota tuota. Että eikö armo riitä, että mä voin myös rakastaa näitä tavaroitaan sit vaan mä vaan niinku luikahdan taivaaseen. No en mä tarkoita sitä, etteikö pääsisi taivaaseen, jos ei kuole itselleen. Mutta mä taidan tänään kertoa teille, että siinä on, me voitamme niin paljon, kun me uskallamme luopua siitä muusta. Ensinnäkin, mä sanoin, että sun on pakko kuolla sun unelmille. Mutta tiedätkö, jos ne on jumalasta ne unelmat, suurin, mä uskallan väittää, että suuri osa niistä unelmista, jotka on sinussa, ne on Jumalan sinne asettamia. Ja ne ei tule häviämään minnekään, kun sä päätät kuolla omalle itsellesi. Se vaan näyttää sen, että jos sä päätät kuolla omalle itsellesi ja sanot, että Herra, jos näin ei ole sinusta, mä lasken nyt kaiken alas. Ja kun se 1, 2, 3 juttua, niin sieltä uudelleen ylösnousemus voimassa pomppaa ylös sinun tietoisuuteen, niin se on yksi vahva merkki siitä, että ne on todennäköisesti Jumalasta, koska sä oot valinnut kuolla niille ja ne kuitenkin palaa takaisin. Mehän aina koemme niinku syyllisyyttä siitä, että mulla on tämmöinen unelma ja eihän mä mitään voi tälle tehdä, kun ei tää liity seurakunnan perustamiseen tai rakentamiseen. Ihan niinku kaikki Jumalan valtakunnan toiminta jollain tavalla pitäisi liittyä niinku seurakunnan rakentamiseen. Hyvänä aikana me tarvitaan ihmisiä liikemaailmassa, koulumaailmassa, kaikkialla tässä yhteiskunnassa. No joo. Mutta se kuitenkin suurin pointti tässä on se, jos sä luet galatalaiskirjettä lukua 2:20. Siellä sanotaan, että en enää elä minä, vaan Kristus elää minussa. Ja se on valtava hyvä tunnustus kaikille meille, jotka tänään tahtoo tehdä päätöksen. Mä tahdon kuolla omalla itselle. Julista tuota itsesi ylle. En enää elä minä, vaan Kristus elää minussa. Jos susta tuntuu siltä, että no, ei tuo ole totta mun kohdalla, niin en mä voi valehdella. Mistä lähtee Jumalan, mistä lähtee sun valehtelemista sanoa, mitä Jumala sanoo? Ei kun sinä uskossa julistat itsesi ylle sitä suurimmalla syyllä. En enää elä minä, vaan Kristus elää minussa. Ja sä teet sitä niin kauan, kunnes sä huomaat, että hei, halleluja. Mä oon vapaa siitä vanhasta lihasta. Nyt pointti on se, nyt Kolossalaiskirja 2:20 sanoo, että jos te Kristuksen kanssa olette kuolleet pois maailman alkeisvoimien alta, halleluja, kun sinä kuolet omalle itsellesi ja sinun liha kuolee. Ymmärrä siis nyt, uudesti syntynyt ihminen, henki on uudesti syntynyt ja se on asetettu siis taivaalliseen todellisuuteen. Efesolaiskirja 2:6 sanoo, meiltä on Kristuksessa asetettu taivaalliseen, että sun henki on jo siinä todellisuudessa. Sitten on meidän mieli, joka täytyy uudistua tietoon. Ja sitten meidän liha, joka on vielä maailman alkeisvoimien alla. Joten tää on niinku vielä se osa,
elämänsä maailmallisuudessa. Mitä tapahtuu, kun se kuolee se liha? Halleluja! Sä oot paljon vapaampi, koska silloin se henki, joka on uudesti syntynyt, saa toimia vapaasti ja sun mieli uudistuu. Ja sulla ei ole enää sitä ankkuria siinä maailmallisuudessa, siinä lihallisuudessa. Ja silloin sinä vapaudut elämään siinä todellisuudessa, jossa suuri armo on meillä kaikilla. Ongelmahan meillä on, että jos me emme taida kuolla omalle itsellemme, niin me olemme vielä maailman alkeisvoimien orjia. Ja me emme pääse elämään todeksi sitä todellisuutta, johon Jumala on meidän ostanut. Joten tämä itselle kuoleminen, se ei ole vaan semmoinen, kun puhuu itselle kuolemisesta, niin ihmisillä on semmoinen niin kuin surkuttelumentalit. Että ei saa, pitää uskoa, ei saa mitään, enää kaikki on vaan tylsää, ei saa mennä teatteria, ei saa unelmoida, ei saa luoda taidetta. Päinvastoin, halleluja, susta tulee pursuamaan luovuutta ja taidetta, kun Pyhä Henki sinussa pääsee vapaasti tekemään työtä, kun lihaa kuolee eikä ole esteenä sille, mitä Jumala tahtoo tehdä. Siinä ei ole mitään tylsää, siihen sisältyy valtava vapaus, kun saa kuolla sille lihalle, joka meitä on sitonut ja pitänyt kiinni maailmallisuudessa ja pitänyt kiinni maailman alkeisvoimien orjina. Mä olisin miettinyt sitä, että jos mä Kristuksen kanssa on kuollut maailman alkeisvoimien alta, mitä kaikkea niihin alkeisvoimien oikein sisältyy? Se on ihana sana. Englanniksi se on basic principles of this world. Eli tämän maailman niin kuin, perusperiaatteet. Siis niin kuin onko fysiikallakin enää voimassa? Mä se on vaan teoreettinen kysymys. Onko? En mä tiedä. Ei Filippuksen kohdalla ei tuntunut olevan. Filippuksen kohdalla monikillakin, mitä me pidetään niin kuin, maailmaa ylläpitävinä lähestulkoon, niin Filippus siirtyi siis hengestä paikasta toiseen. Mä muuten kerron teille yhden tämmöisen todistuksen, että saatte koetella sen itse. Miettikää tätä tilannetta, että koska mä väitän, että mä en ole siis väsynyt, vaan mä oikeasti voin hyvin. Ihmiset kaiken aikaa pelkää sitä, että nyt se palaa loppuun. Ja siihen mä tahtoisin puuttua, jos joku on huolissaan mun voinnista, niin voi kysyä, että Patrik, miten sinä voit? Ja voidaanko me auttaa sen sijaan, että sanotaan, että nyt se palaa loppuun? Koska siis sehän on suoraa kirousta. Ihmisethän niin kuin puhuu kuolemaa. Ja se on tosi vakava asia. Jaakobin kirja kieltää meitä tekemästä semmoista. Samaa suu ei voi siunata ja kirjoa. Ei kannata puhua kuolemaa, mutta kun Suomessa ei osata niin kuin osoittaa huolta, vaan täällä, no niin se kuolee kohta, että se nyt se juoksee kovaa seinään. Että tää touhu loppuu, tää touhu loppuu. Sen sijaan, että kysyttäis, miten me voidaan auttaa sua. Voitko sä, muistatko sä pitää sun vapaa? No joo, se oli pointti, mutta sivupointti. Mutta kuvitelkaa tää, me oltiin perjantaina Seinäjoella, lauantaina aamulla oli johtajuuskoulu, sit mä ajettiin Tampereelle, me oltiin seuraavana aamulla joskus 4 maissa kotona, sitten oli Israel-seminaari 10.30, seuraava kokous oli kello 14, sitten oli pääkokous kello 15, kello 18 oli kokous Kälkeen Helluntai-seurakunnalla. Nyt mä ajoin Alavudelle. Seuraavana aamuna mulla oli aamukokous Tampereella. Kello 13 oli kuvaukset Alfa TV:llä. Ja siinä vaiheessa vastaan mä havahduin, kun mä tulin Alfa TV:lle, että hetkinen, missä vaiheessa mä oon ajanut Tampereen? Missä vaiheessa? Ja mä oon kuitenkin nukkunut yön. Mä olin voi ollenkaan väsytä. Mä heräsin ennen herätyskelloa. Mä kerkisin pitää aamuhartauden. Nyt mä oon täällä. Kato meillä, mulla on yksi palaveri, että mulla on suora esirukouslähetys TV7:llä, että muuten nämä laskut täsmää, mutta ajoaikaa, niin mulla ei ole niin kyllä ole yhtään. Mä oon kuitenkin tullut Kokkolasta Tampereella sieltä kerralla. Mä oon semmonen niin sivupointti, että joskus asiat voi tapahtua tosi nopeasti. No joo, kuitenkin niin en nyt mene niin ajatuksia haastavaan toimintaan, jossa kieltäisin fysiikallakin olemassa. Enkä ollenkaan sitä nyt ole tekemässä. Tää on selvä, koska tässä maassa ollaan nyt myös siinä vaiheessa, että meidän kaikkia sanoja niin tarkkaillaan äärimmäisen tarkasti ja joka ikistä lausetta analysoidaan. Joten en ole nyt julkisesti siis väittänyt sitä. Se oli vain kysymys, että jos me emme ole enää maailman alkeisvoimien orja, niin mitkä voimat on sitten enää niin kuin totta meidän kohdalla? Minä vaan kysyn Filippuksen kohdalla. Näyttää siltä, että siellä on moni noin niin kuin yleispätevä sääntö, niin ei enää pätenyt ollenkaan. Minä haastan sinua tänään miettimään, minkälainen onkaan se todellisuus, jolloin sinun liha, eli se osa sinusta, joka on maailman alkeisvoimien alla, ei enää millään tavalla ohjaa sinun elämääsi. Vaan sä elät hengen todellisuudessa, vaellat hengen johtamana, hengen ohjaamana. Minkälainen onkaan se todellisuus? Jos Jeesus paastosi kuinka monta päivää? 40. Sekin kertoo jo jotain siitä, että lihan täytyy todellakin olla kuollut.
hän vaasi hengenjohtajana ja hengentodellisuudessa, koska liha vaatisi koko ajan syömistä ja kaikenlaista niin kuin tämän kehon ylläpitoa. Tässä on yksi niin kuin semmoinen perusperiaate sille, että jos me tarvitaan elää todellisuudessa, jossa suuri arvo on meillä kaikilla, niin meidän täytyy olla kuolleita omalle itsellemme. Me nähdään, että apostolit olivat sitä, koska heillä ei ollut enää mitään, mikä oli heidän omaa. Ja se todellakin kieli siitä, että he olivat kuolleita omalle itselleen. Koska niin kauan, kun meidän liha ei ole kuollutta, niin kukaan ei tahdo antaa mersuaan toiselle seurakuntalaisille tai naapurille. Ladasta voi luopua ilollakin, mutta joku on just saanut E-luokan mersu, niin Jumala sanoo, että anna se tolle, niin siinä ajetaan jo vaikka mitä kuulovaikeuksia pois Jeesuksen nimessä. Mutta se kuulee näin, suuri arvo niillä kaikille, haluat kuolleet omalle itselle, mutta sitten on vielä yksi toinen asia, mikä mä uskon olevan vähintään yhdessä suuressa roolissa meidän kohdalla. Ja mä oon puhunut siitä monta kertaa, mutta silti minusta se on niin tärkeä, että siihen täytyy puuttua joka ikinen kerta. Ja se on mielen uudistus, sillä mehän ollaan siis henki, sielu ja ruumissa juuri siinä järjestyksessä. Ensimmäinen kirja Tessalonikalaisille 5.23, me olemme henki, sielu ja ruumis. Me olemme enemmän hengellisiä kuin sielullisia kuin ruumiillisia. Ja uudesti syntyneen ihmisen täytyy ymmärtää tämä, että mä oon enemmän henki kuin sielu kuin ruumis. Mä en tarkoita, että sielu ja ruumis olisi pois suljettuja tai toissijaisia, mutta sinä olet enemmän hengellinen kuin sielullinen kuin ruumillinen. Haaste meille on se, että monta kertaa niin me keskitymme vaan meidän sielumme ja mistä tuntuu ja mikä tuntuu hyvältä. Ja meidän yhteiskuntakin tänään oikein syöttää sitä. No Patrik, mistä sinulta tuntuu? Ja mistä sinulta tuntuu tänään? Jos me kysytään, miltä tuntuu, niin me ei tulla ylistämään Jumalaa juuri koskaan. Daavidkin tiesi tämän. Sen takia hän sanoi, ylistää Herraa minun sielua. Hän käski sielua, no se ylistämään. Amen. Ja sitten myös me ruokitaan meidän ruumistamme ja me hellitään sitä. Mutta entäs meidän henkemme? No, henki, sielu ja ruumis. Me ollaan puhuttu nyt siitä, että sun lihan täytyy kuolla. Liha ei siis ole rinnastettavissa ruumiseen, vaan liha kuvastaa vanhaa luontoa. Mutta sitten meidän mieli ja meidän sielu, näiden on uudistuttava. Ja mä annan sulle tämmöisen kuvan, koska ihmiset puhuu koko ajan. Kysyy multa, että Patrik, miksi se on niin, että jos kerran Jeesuksen haaveen kautta ollaan parannut, ja me uskotaan siihen, eikö vain, niin miksi me sitten, kun ollaan kaiken aikaa uskomenakin sairaana. Ja mä annan tällaisen kuvan. Sä oot henki, sä oot sielu ja sä oot ruumis. Henki sinussa on syntynyt uudelleen. Ja se on viety siihen todellisuuteen, joka meille uskomena on varattu. Sitten on sielu ja ruumis. Ja jos asetelma on se, että henki on viety siihen todellisuuteen uudesti syntymisessä, sitten sielu, eli meidän mieli ja kaikki, mikä siihen liittyy, ja sielullisuus ei ole uudistunut. Niin sielu ja ruumis on toisella puolella ja henki on yhdellä puolella. Se on yksi vastaan kaksi. Ja nämä kaksi elää ihan omaa elämäänsä täällä, koska ruumis se on aina sielun alla. Ruumis ojentautuu sielun mukaan. Jos vain henki on viety ikään kuin jumalisuuteen, siihen taivaalliseen todellisuuteen, Jumalan valtakunnan todellisuuteen, sielu ja mieli ei uudistu ja sitten ruumis voi elää ihan omaa elämäänsä. Niin silloin se ei ole ihme, että kaikki sairaatkin saa meistä koko ajan otetta. Mutta mitä tapahtuu siinä vaiheessa, kun henki meissä on uudistunut? Ja henki alkaa kertoa sielut, miten ne asiat menee. Kuules, nyt se on niin, että me nostaan ylistämään Herraa. Kuules, mieli, nyt se on vaan niin, että tuo flunssa ei enää pure minuun, koska Kristus elää minussa. Ja flunssa väistyy Kristuksen edessä, se juoksee kauas. Ja sun henki alkaa kertoa sun sielulle, mikä tämän uuden elämän periaate on. Se on sitä, että me hallitsemme elämässä Kristuksen kautta, sanoo roomalaiskirja 5.17. Me olemme päähemmäkään häntä. Tietynlaisia tällaisia asioita. Sä rupeat uudistamaan sinun mieltäsi, niin yhtäkkiä sun henki tekee yhteistyötä sielun kanssa. Silloin ruumilla ei ole enää mitään muuta mahdollisuutta kuin tulla siihen kolmantena niin kuin fölyyn. Ja se ei voi enää elää omaa elämäänsä ja olla kaiken aikaa minkä olosuhteen alla missä vaan. Ja silloin mä uskon, että me päästään elämään siinä todellisuudessa, jossa myös he elivät, jossa apostolit elivät. Että esimerkiksi, muistatteko, kuinka eräistä heistä puree kyykäärme, kun hän on sytyttämässä Paavolle kyykäärme, eikä vaan hän olisi sytyttämässä nuotiota, ei tullut mitään vaurioita, ei tullut mitään siis oireita siitä. Mä koin itse samaan silloin ollessani Keniassa, kun mua puri käärme, ja sen mä tunsin, kun se myrkky lähti leviämään, mä kuulun sen todistuksen varmaan. Ja ei tullut mitään vaurioita, kun me tullaan perille sitten siihen paikkaan, johon meidän piti mennä. Mä kerron paikalliselle pastorille, hän kertoo, osasi mun kuvailman niin kuin perusteella tunnistaa sen myrkkykäärmeen ja kertoo, että siihen aikuinen mies kuolee 3 minuutin sisällä, että sun pitäisi olla kuollut. No miksi? Koska minun henkeni ja mun sielu teki yhteistyötä, niin mun keholla ei ollut muuta mahdollisuutta kuin ojentautua siihen
mihin tilaan minut on hengellisesti siirretty Kristuksessa Jeesuksessa. Mutta jos me uskovina elämme niin, että henkemme on uudistettu, niin kyllä me päästään taivaaseen. Ja minä sitäkin elän. Mutta tämän hetkinen vaellus tässä, niin on koko ajan taistelua niin kuin kahden todellisuuden välissä. Ja tästähän Jaakob kertoo, että me voimme olla todellakin niin kuin kaksimielinen mies. On kaksimielinen kaikilla teillä. Koska silloin meillä on kaksi mieltä. Meillä on Kristuksen mieli ja meillä on vanhan ihmisen mieli. Ja me koko ajan tasapainotellaan, kummassa me nyt elän. Eläinkö mä tämän maailman todellisuudessa vai Jumalan valtakunnan todellisuudessa? Miten ihanaa, kun sun mieli uudistuu siihen, mitä Jumalan sana sanoo, niin sun mieli ja sun sielu tekee yhteistyötä hengessä. Ja halleluja, mä uskon, että silloin tapahtuu valtavia asioita. Tämä mielen uudistus, siis se on roomalaisessa kirjassa luvussa 12 ja kesä 2. Siellä sanotaan, älkää mukautuko tämän maailman ajan mukaan, vaan muuttukaa mielenne uudistuksen kautta. Eli toisin sanoen kaksi vaihtoehtoa. Joko sä mukaudut tämän maailman ajan mukaan, tai sinä muutut mielesi uudistuksen kautta. Eli mielen uudistus on avain tuohon muutokseen. Tämä sana muuttukaa on sana metamorfa, joka on sama sana, jota käytetään siinä yhteydessä, kun Jeesus kirkastuu vuorella. Eli ei ole kyse mistään pienestä muutoksesta, sillä että vähän pölyä tuosta pois ja vähän paitaa suoristetaan. Vaan siis se on kyse niin suuresta muutoksesta, kun silloin kun Kristus kirkastettiin vuorolle, metamorfa, mitä assosiaatioita te saatte siitä? No metamorfoosi, toukka muuttuu kotiloksi, muuttuu perhoseksi, koko hänen olomuotonsa. Kuka teistä on kypsynyt olemaan toukka ja ikään kuin väistelemään pyöräilytä, haluaa olla perhonen, joka on vapaasti pyhän hengen tuulen vietävissä siihen tuollaiseen konkreettiseen muutokseen mielen uudistus johtaa. Joku on myös hienosti, kun mä löysin yhden tämmösen, mä rakastan lukea eri raamattuja ja lukea sieltä niin kommentteja ja sitaatteja, varsinkin kun selitetään alkukieltä, koska se on kuitenkin niin, niin vieras. Ja kun mä sieltä löysin tämmösen, että oikeastaan, mä en muista missä se oli joku tämmönen, mä luin Strong's Concordance, tämmöstä raamattuselitys. Kirja, ja siellä sitten oli joku kommentti lisätty eräältä tutkijalta, jolla oli tämmöinen niin kuin näkökanta asia, että oikeastaan mielen uudistus johtaa siihen, että se mikä on sisäisesti sinussa, eli Kristus ja Pyhä Henki, saa niin suuren hallintavallan sinusta, että se alkaa näkyä ulkopuolella. Ja sehän on just siitä, mistä tässä on kyse. Jos me uudistamme mieltämme, niin Kristus meissä jää piiloon. Pyhä Henki meissä ei saa näkyä. Mutta jos me uudistamme mielemme, niin halleluja, siitä tulee se hallitseva osa meidän elämäämme. Ja Pyhä Henki alkaa virrata meidän kautta. Ja Kristus saa alkaa näkyä joka puolella, mihin me menemme. Kun sä menet työpaikalle, niin Kristus menee sun työpaikalle. Kun sinä kohtaat asiakkaita, niin Kristus kohtaa sun asiakkaita. Koska hän näkyy sinun kautta, hän vaikuttaa sinun kautta, hän puhuu sinun kautta. Ja se on juuri se, mitä me näemme apostolien kohdalla. Suuri armo oli heillä kaikilla. Ja he olivat ymmärtäneet tämän. No tiedättekö, mielen uudistus, sehän olisi helppoa, jos se tapahtuisi niin, että kun me tullaan uskoon, niin mielen uudistus olisi ikään kuin keskusmuistiin vaihto silleen, että otetaan niin kuin, ja vaihdetaan. Ja kaikki vaihtuu kerralla. Mutta kun se ei kuitenkaan toimi niin, vaan Jumala on valinnut sen niin, että meillä on vapaus valita, eikä hän pakota meitä mihinkään niin kuin, mielen uudistukseen, vaan se on vapaus. Ja se on valinta, joka ikisen on tehtävä. Mä uskallan väittää, että mielen uudistus ei tapahdu vahingossa. Eikä mielen uudistus myöskään tapahdu itsestään. Kenestäkään ei tule pandaa sen takia, että sä menet eläinkarhassa käymään. Kenestäkään ei tule auto siksi, että sä vietät aikaa autotallissa. Kenestäkään ei myös tule opetuslapsi, jonka mieleen uudistunut sen takia, että sä vietät aikaa seurakunnassa. Kova fakta siis, ja en tarkoita nyt yhtään, että seurakunnassa oleminen ei olisi tärkeä, se on äärimmäisen tärkeä. Mutta jos me vaan ollaan täällä ja katsellaan ja tutkitaan näin, niin ei se tule muuttamaan meitä. Mutta se, kun sinä tietoisesti valitset, että minä alistan minun mieleni Jumalan sanalle. Ja niiltä kohdin, missä minun mieleni menee Jumalan sanaa vastaan, niin minä pidän toissijaisena roskana sitä, mitä mun mieli sanoo. Ja tilalle saa tulla Jumalan sana. Halleluja. Esimerkki. Ulkona riehuu influenssa. Nyt oli taas joku uusi otsikko. Mikä se nyt on? Nyt ei ollut enää sika-influenssa, vaan nyt oli zika-influenssa Zetalla.
Alleluja. Tutkijana saa olla mielikuvitusta kautta, kun tää on ainoa joku uusi nimi, että nyt oli Zika-influenssa. Nyt pelätään sitten sitä, että tulee joku suomenkin Zika-influenssa, joka varsinkin levitessään raskaana oleviin naisiin niin voi aiheuttaa sikiöille vaurioita. Ja sitten on myös tämä superinfluenssa, joka on jo tappanut kaksi ihmistä Suomessa, ja nyt oli isot otsikot meidän kotipaikkakunnassa, se on levinnyt Etelä-Pohjanmaan. Nyt sitä pelätään, että milloin se tulee tänne. No, uudistusyntinen on uskovana. Mieli voi sanoa, että oho, superinfluenssa leviää. Henki sanoi, Kristi Jeesuksen haavan kautta minut on parannettu ja mikään minua vastaan tattu asia ei menesty. Ja kun minä lasken käteni sairasten päällä, ne paranevat. Ja sana sanoo myös roomalaiskirja 8.11, että sama henki, joka Jeesuksen herätti kuolleista, asuu minussa ja eläväksi tekee myös minun kuolevaisen ruumiin. No nyt minä voi valita, mikä on minulle enemmän totta. Se, että superinfluenssa kaataa ihmisiä, on se, että ylösnousemusvoima vaikuttaa minussa. Jos minä annan tuon ylösnousemusvoiman olla suurempi todellisuus minulle, kuin se, että superinfluenssa leviää, siinä on mielenpuhdistuksessa kyse. Siinä on. Ja monta kertaa huomaa meidän uskovien kohdalla, että vaikka kun mä julistan sitä, että ilo Herrassa on meidän väkevyytemä, halleluja. Ja mutta kun Patrik ei musta tunnu nyt siltä. Ja siinä vaiheessa niin me ei ole vielä päästy siihen mielenuudistamiseen, vaan me nähdään ikään kuin, ja älkää ottakaa tätä syyttävänä, mä tahdon auttaa teitä, koska silloin me vielä eletään siihen, että me nähdään luokaksi, että juu, ilo Herrassa on mun väkevyyteni, mutta kun ulkona on pimeätä ja tulee vettä ja on tammikuu ja kesäloma on vielä niin pitkä aika ja ei ole löytynyt ulkomaanmatkaa eikä säkki lähtiä ja ei vaan jaksa. Niin silloin ei vielä niinku ymmärrä sitä, että sulla on oikeasti vapaus valita, että hei, minä uskon, että ilo Herrassa on minun väkevyyteni, tuntu miltä vaan. Niin ilo Herrassa se on valinta, jonka minä saan valita ja ottaa vastaan tietoisesti noin tekemällä sinä uudistat sinun mielesi. Siinä vaiheessa, kun me vielä ajatellaan, että joo, tuo on totta, mutta ei tunnu siltä, niin me ei olla vielä uudistettu meidän mieltä. Miksi tämmöinen opetus? Siksi, että vasta kun nämä on päässyt toteen, niin me voidaan elää siinä todellisuudessa, jossa nämä apostolit todellakin elivät, niin kuin me nähdään täällä. Mä luen täällä nyt uudestaan. Uskovaisten suuressa joukossa oli yksi sydän ja yksi sielu. Heillä oli yksi agenda. Eikö vaan? Koska he olivat miksi? Miten? Koska he olivat kuolleet omalle agendalleen. Ja Jumalan agenda, Kristuksen agenda, sai päteä heidän keskuudessaan. Siis tiedättekö, tämä olisi tosi helppo. Nyt on vuosi taas alkanut. Ja kaikissa seurakunnissa on nyt yleensä se aika sitten, kun vahvistetaan toimintasuunnitelma uudelle vuodelle, visio, mitä lähdetään tekemään. Ja sitten siellä tulee myös esillä tämä, että miten me markkinoidaan, mikä on meidän markkinointitaktiikka, miten me tarvitaan olla tuomassa ilmi, keitä me olemme. Mä uskallan väittää, että jos me eläisimme siinä todellisuudessa, jonka Kristus on meille mahdollistanut, niin yhdenkään seurakunnan tässä maassa ei tarvitsisi miettiä markkinointisuunnitelmaa, vaan ihmiset tulisi juoksien tänne. Halleluja, Johannes Kastori keskellä erämaata. Ei ollut letkylttiä, ei ollut nettisivuja, ei ollut mitään. Oli huutava ääni erämaassa ja ihmiset löysi sen. Miksi? Koska hänellä oli jotain sellaista, mitä muilla ihmisillä ei ollut. Meillä on jotain, mitä muilla ihmisillä ei ole, mutta meidän on annettava sen nyt näkyä, halleluja. Ja se alkaa näkyä silloin, kun meidän omat agendat kuolee, ja Jumalan agenda saa päteä meidän keskuudessamme. Tämä oli totta apostolien kohdalla. Heillä oli yksi sydän ja yksi sielu. Eikä kenkään heistä sanonut omaksensa mitään siitä, mitä hänellä oli, vaan kaikki oli heillä yhteistä. Ja apostolit todistivat suurella voimalla Herran Jeesuksen ylösnousemuksesta. Ja suuri armo oli heillä kaikilla. Halleluja. Joku saattaa miettiä ja katsoa, että helppo sun on Patrik sanoa noin, kun sä oot Jumalan valittu ja sä oot Jumalan armoitettu ja voideltu ja sun kautta kyllä paranee sairaata. Tiedättekö, mä elin siinä uskovan elämässä, jossa ei tapahtunut yhtään mitään. Mutta mua ärsytti se, kun mä luin apostolien tekoja, siis aivan suunnattomasti, että hitsi viekö tämä sana itse lupaa, että Jeesus on sama eilen, tänä ja iankaikkisesti, ja hän ei ole muuttunut, ja hän asuu minussa. Jos nämä asiat ei ala näkyä mun elämässä, niin joku mättää niin pahasti, että sit mun pitää kyseenalaistaa koko minun uskontuloni. Ja tämä ärsytti mua niin paljon, että mä rupesin niin kuin, että on pakko, mä tahdon elää siinä, missä nämä elävät. Ja se vei siihen mielenuudistusprosessiin, että okei. Mä aion uudistaa mielen siihen, mitä sana sanoo. Tän on pakko olla totta mun elämässä. Mä annan sen olla totta. Mä annan sen tehdä työtä. Ja mä en väitä, että mä oon mitenkään täydelliseksi tehty. Mä en väitä, että no niin, nyt minä elän siinä. Vaan
Mä väitän, että mä oon löytänyt joitain sellaisia totuuksia, jotka on vienyt minut lähennäksi tätä todellisuutta, joissa he elivät. Mutta mä sain edelleen tehdä työtä mun mielen uudistamisessa. Mä sain edelleen välillä huomata, että halleluja, nyt löytyy kohtaan lihaa, jotka saa tappaa. Eli aina kun loukkaantuu, niin se on niin kuin valtava voitto. Koska aina jos mä loukkaannut, niin siis henki minussa ei loukkaannut. Henki minussa ei kyllä tule loukkaantumaan. Henki aina siunaa. Minä siunaa sitä. Kristus minussa rakastaa kaikkia ihmisiä. Ja joskus jos mun on vaikea rakastaa jotain, niin mä voin aina, että Kristus minussa rakastaa aivan hirveästi. Ja sen jälkeen niin sitten minäkin saan oppia rakastamaan. Mutta loukkaantuminen on hyvä mahdollisuus aina suureen voittoon, koska silloin sä löydät, ensinnäkin sä löydät kohdan lihaa, jonka sä saat tappaa. Sitten sä saat oppia siunaamaan. Se on valtava mahdollisuus oppia. No joo. Apostolit elivät tässä todellisuudessa ja suuri armo oli heidän kaikkien yllä. Ja mä taidon olla näkemässä, kuinka todellisuus tästä saa vallata Suomen seurakunnan. Että se ei ole niin, että siellä on vain yksi harva ja valittu, jotka on laskemassa käsiä sairauden päälle, vaan että joka ikinen meistä saa kiinni tuosta samasta todellisuudesta ja pääsee samalla tavalla Jumalan kanssa. En mä tarkoita edelleenkään sitä, että kaikista pitäisi tulla julistajia, kaikista täytyisi tulla saarnaajia. Mutta mä tarkoitan sitä, että se mitä Jeesus sanoi Markuksen evankeliumissa luvussa 16 ja jakeessa 15-18 pätee edelleen tänään. Mitä hän siellä sanoi? Markuksen evankeliumi luku 16 jakeet 15-8 kuuluu seuraavalla tavalla, kaikki varmaan tietää, 16-15 eteenpäin. Ja hän sanoi heille, menkää kaikki maailman saarnatkää evankeliumia kaikille luoduille, joka uskoo ja kastetaan, se pelastuu, mutta joka ei usko, se tuomitaan kadotukseen. Ja nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. Keitä? Niitä, jotka uskovat, edelleenkään ei löytynyt harvat ja valitut, niitä, jotka Jumala on kutsunut erityisellä kutsulla, niitä, jotka on erityisen valittu. Ei, niitä, jotka uskovat. Minun nimessäni he ajavat ulos riivaajia, he puhuvat uusilla kielillä, he nostavat käsin käärmeitä. Jos he juovat jotenkin kuolettava, ei se heitä vahingoita. He panevat kätensä sairasten päälle ja ne tulevat terveiksi. Mä oon semmonen julistaja, kun mä lähden opettamaan, mä tykkään opettaa erilaisista kokonaisuuksista Jumalan sanassa. Kristuksen sovitustyöstä, Pyhän Hengen työstä, armolahjoista, Jumalan valtakunnan todellisuudesta, kunnioituksen kulttuurista, sanojen merkityksestä. Mutta mikään muu ei koskaan tule olemaan niin lähellä mun sydäntä ja niin keskeisellä osassa mun kutsua, kun johtaa ihmisiä tuohon, mitä Jeesus sanoi, koska se on käsky, joka on annettu meille kaikille. Ja siinähän sanoi, että nämä ihmet ja merkit seuraavat niitä, jotka uskovat, toisin sanoen kaikkia, jotka uskovat. Se on meille kaikille, ja sinut on kutsuttu elämään tuossa todellisuudessa, jossa apostolit elivät, jossa suuri armo oli heillä kaikilla, ja meidän täytyy jatkuvasti ikään kuin reppiä rikki niitä valheita, että no en minä, ja en minä, no Jumala kuitenkaan mua voi käyttää. Jos sinä olet täällä nyt, tai sinä kuuntelet tätä ja ajattelet, että no eihän Jumala nyt minun kautta voi toimia tuolla tavalla, niin mä tahdon asettaa hyvin rohkean vasta kysymyksiä, kuka sinä luulet olevasi? Kuka sinä luulet olevasi, koska siis se kuulostaa tosi nöyrältä, varsinkin suomalaisten ajattelussa, no enhän nyt minä ja en nyt Jumala mua voi, ja sitten vähän niinku, kuka sinä luulet olevasi? Koska kaikki tämä rakentaa Kristukseen, perustuu Kristuksen työhön ristillä. Se on väärää nöyryyttä, mutta se on oikeastaan piilo ylpeyttä sanoa, että eihän minä nyt, eihän kukaan, eihän nyt Jumala minua voi. Me kukaan, me keitä me ollaan kyseenalaistamaan se, etteikö Jeesuksen työ olisi tarpeeksi meidän kohdalla. Etteikö Jeesuksen työ olisi meidät, joka ikisen viedyt sellaiseen paikkaan, jossa me saamme olla hänen poikia, hänen tyttäriä, mutta myös hänen työkaluja sille työlle, joka hän tahtoo tehdä täällä maan päällä. Halleluja. Kaikki on jo sinussa. Edellytykset on sinussa jo sille, että sinä voit olla samalla tavalla Jumalan käytössä kuin apostolit. Että sinun kautta voi sairaat parantua. Että sinun kautta voi kuolleet herätä. Että sinun kautta voidaan riiva ja henget ajaa ulos jostain ihmisestä. Että sinä voit olla sellainen herätyksen kanava parhaimmassa tapauksessa herätyskello tässä Suomen maassa. Mutta meidän täytyy tehdä se päätös kuolla omalle itsellemme, joka asettuu meidän eteemme. Meidän täytyy se päätös uudistaa meidän mielemme siihen, mitä Jumalan sana sanoo. Niin ei meissä ole enää niitä esteitä, vaan Jumalan voima saa virrata meidän kautta. Ja meistä tulee hänen käsiä ja aukia sanan todellisessa merkityksessä. Ei sullakaan aamulla, kun sanoisit ylös, niin ei, sana, ei niin kuin jalat kerro sulle, että anteeksi, mua ei yhtään nyt huvittaa päivä. Joku ehkä joskus, jos sulla on semmoinen ongelma, niin
Sit kannattaa rukoilla todemman kerran. Mä kädet ja jalat tottelee pään signaaleja. Kristus on seurakunnan pää. Me olemme hänen maanpäälliset kätensä ja jalkansa. Ja meidän on toteltava pään signaaleja. Ja jotta me voimme vapaasti olla tottelemassa sitä, mitä pää käskee, niin meidän oman tahdon on oltava täysin alistettu Kristuksen tahdolle. Meidän on puoltava sille, mikä on meidän oma visiomme, oma agendamme, niin että Jumalan visio saa olla meidän visio, eikä toisinpäin. Ja että Jumalan agenda saa olla meidän agenda, eikä toisinpäin. Amen. Silloin mä uskon, siis mä mietin, että hei, näitä apostoleja, heitä oli alussa 12. Ja ne lähtivät tekemään sitä, mistä Jeesus puhuu. Vuorokaudessa, siis kuvitelkaa 3000. Kuvitelkaa, kun niitä sitten on 3000. Ja kuinka se moninkertaistui ja moninkertaistui. Ja hyvin lyhyessä ajassa niin tapahtui jotain sellaista, mistä me puhutaan vielä tänään. Ymmärrättekö, että meissä on edellytykset tuohon samaan. Meissä on edellytykset voittaa tämä kansakunta. Siis päivien sisällä voidaan tavoittaa koko tämä kansakunta. Voidaanko me yhdessä tehdä päätös, julistetaan itsemme ylle. Lihan puole, mieli uudistu, henki johda. Voidaanko me tehdä se? Suljetaan meidän silmämme kuitenkin tässä vaiheessa. Ja rukoillaan. Isä Jeesuksen nimessä mä kiitän siitä, että vaikka tämä ehkä oli kova sana, niin se mä kiitän siitä, että sun sana, niin kuin joka ikinen sana Raamatussa on sinun sinne hengähtänä. Herra, mä kiitän siitä, että kun me julistetaan sun sana, niin Raamattu itse lupaa, että yksikään sana ei palaa sinun tykösi täyttämättä sitä tarkoitusta, jota varten olet siellä lähettänyt. Ja se mä kiitän siitä, että tämänpäiväinen sana tehköön työtä meissä joka ikisessä. Sellaisella tavalla, Isä, että liha meissä saa todellakin kuolla, että se on ristiinnaulittu Kristuksen kanssa. Että meidän mieli uudistuu tietoon. Niin kuin sun sana sanoo, uudistukaa mielenne hengeltä. Herra, mä kiitän siitä, että mielenne henki saa uudistua siihen, mitä sinun henkesi sanoo. Jeesuksen nimessä, Herra, mä kiitän siitä, että sen seurauksena nimestä tulee joukko, joka ikisen edustajan yllä on suuri armo. Saadaan kaikki olla sinun käytössä sellaisella tavalla, että sinä saat toimia meidän kautta. Ja Herra, mä ennen kaikkea kiitän siitä, että jos joku katsoo tätä, joko täällä, läsnä oleva tai ohjelmaa netin kautta, joka ei vielä Jeesus tunne sinua henkilökohtaisesti Herrana ja pelastaja, niin Isä, mä kiitän siitä, että sana lupaa. Sä oot asettanut meidän eteemme elämän ja kuoleman. Oot kehottanut meitä valitsemaan elämän. Sun sana myös kertoo, että jos joku suulla on tunnustaa Jeesuksen Herraksi ja sydämessään uskoo, että Jumala herätti hänet kuolleista, hän on pelastunut. Herra, kiitos siitä, että työ on täytetty, joka ikinen meistä voi uskoa, se kurottautuu Jeesus sinun puoleesi ja vastaanottaa ihan kaikki sen elämän. Ja rakas ystävä, mä tahdon sanoa sinulle, joka tämän kuulet, etkä vielä ole varma omasta pelastuksestasi, niin tiedä, että ristin työ riittää myös sun kohdalla, työ on täytetty. Ja sä saat vaan avata sun sydämesi tässä hetkessä ja sanoa, Jeesus, tule minun sydämeni. Kaikki syntini anteeksi. Ole minun Herrani. Ole minun pelastajani. Kiitos Pyhä Henki, että sinä täytät minut. Jeesuksen nimessä. Ja jos tämän päätöksen olet tehnyt, niin voit sitten vaikka lähettää sähköpostia sinne TV7:lle. He mielellään varmaan auttamassa sinua eteenpäin, että pääset opetuslapseuteen kiinni. Ja sä mä kiitän siitä, että me saadaan nyt oikein niin kuin julistaa itsemme ylle. Niin tässä tilassa, tässä salissa, kun siellä kotiin katsomassa, me saadaan julistaa itsemme ylle se, mitä sana sanoo. En enää elä minä, vaan Kristus elää minussa. Herra, mä kiitän siitä, että me saadaan oikein julistaa tämä niin kuin meidän lihan ylle. Lihan sinä kuolet. Jeesuksen nimessä, herra, mä kiitän siitä, että me saadaan olla hengen ohjaamia. Eikä meitä ohjaa meidän omat agendamme, meidän omat tahtomme, vaan sinun agendasi, sinun tahtosi pätee meidän kohdalle. Ja Herra, sun henkesi johtaa meitä ja se johtaa meidän henkeämme. Ja meidän henki johtaa meidän sielua meidän ruumista Jeesuksen nimessä. Holy God, Herra, mä kiitsin siitä, että mä saan oikein pyytää, että sun henki yhtyy tähän sanaan, joka on julistettu. Tule Pyhä Henki, niin kuin tule lailla, Herra. Me ollaan rakennettu sulle tänä iltana alttari sanomalla, että meissä kaikki lihallisuus saa kuolla. Tule Pyhä Henki ja lankea sille alttarille, joka on elämä uurattuna sinulle elämän uhrina. Huutti kottela maati, hosten kottela hanta. Oho, tupla hatti, kun ostemaana. Ala hoste, shukkomaana hanta. Joo, Jeesuksen nimessä, herra, mä kiitän siitä, että kun sana ja henki yhtyy, niin alkaa tapahtua asia.
asioita. Herra, tapahtuko niin tässä tilassa? Tapahtuko se tänä iltana, Herra? Ja Herra, mä kiitän siitä, että mä saan myös antautua oikein sille mielen muutukselle. Herra, että Kristuksen mieli, Herra, saa meitä johtaa. Ja meidän niin kuin oma mielemme niin uudistuu tietoon, hulaa hastamokka. Herra, mä kiitän siitä, että me ollaan Kristuksen kanssa kuoltu pois maailman alkeisvoimien alta. Herra, me ei olla enää alkeisvoimien orja. Kiitos, että me ei muutenkaan olla missään suhteessa orja, me ollaan vapaita. Halleluja. Vapaus, Herra, me kiitetään siitä. Ja nyt me sen kiitän siitä, että me saadaan oikein pyytää, että tähän tilaan. Tulkoon, Isä, tulkoon nyt suuri armo, joka ikisen ylle. Suuri armo, joka ikisen ylle. Ja nyt mä vaan pyydän, että joskus meillä on vaikeutta ottaa vastaan. Me myös ajatellaan, että vastaanottaminen on aina sitä, että joku laskee kädet sun päälle. Ei ole. Sinä saat vastaanottaa nyt ihan suoraan ilman mitään välikättä siinä. Vastaanottaa suoraan Isän kädestä. Ja anna Isän vuodattaa sinun sydämeesi hänen armoaan. Anna hänen vuodattaa sinun yllesi hänen voimaa. Ja sinä, mä tarvitsen erityisesti rukoilla, että täällä on väsyneitä ihmisiä. Ja saako niinku voimattomuutta sun elämässä. Niin tehdään synnyt, ei tarvitse kaiken tulla erityisesti niinku esirukoiltavaksi. Vai joka ikinä, joka on täällä ja kokee väsymystä omassa elämässään, voimattomuutta. Jollain tavalla semmoista, ja myös siis siellä kotona, jos joku tällainen katsoo tätä ja kokee sitä omassa elämässä. Tää seuraava rukous on just sua varten. Ensinnäkin nyt sä saat oikein niinku heittää pois kaikki taakat sinun päältäsi. Tiedä mitä Jumalan sana lupaa. Hän kertoo meille, että me saamme heittää meidän taakkamme hänen puolensa. Hän kannattelee, hote kottelamaati. Ja Jeesus on myös luvannut, että ei hänen ikänsä, ei sitä raskas kantaa. Raskaat ikäitä on tullut jostain muualta. Nyt Jeesuksen nimessä niin kaikki painolastit niin tippuu olkapäältä tässä hetkessä. Jeesuksen nimessä. Ja mä julistan sinun mieleesi ylösnousemusvoimaa ja uusia voimia. Halleluja. Herra, mä kiitän siitä, että sä oot luvannut sanassa, että väsyneet saavat uuden voiman. Ja Herra, sä oot luvannut myös, että sä uudistat meidän nuoruutemme niin kuin kotka. Me nuoremme niin kuin kotkat. Herra, kiitos siitä, että kaikki, jotka on täällä ja on kokenut niin kuin väsymystä tai voimattomuutta tai uupumista. Herra, kiitos siitä, että siellä sisällä alkaa nyt kuplia. Siellä sisällä alkaa niin kuin virta nousta. Ja elämä herää, että Jeesuksen nimessä on puuni lihaahtukokka. Ani monta lahataan astikoita. Oi, tikkaisti hautamokkera vaatia. Oto kontela hostevaata. Ja se kiitos oikein sellaista täysin hoidosta, joka ikiselle sellaiselle, joka on ollut jollain tavalla alaspainettu. Heitte poota kahta. Ja jossakin nimessä myös katkotaan niitä kahleita, mitä vihollinen on koittanut tuoda ehkä mielen alueelle, ehkä tunteisiin, ehkä johonkin sellaista niin kuin, tulppaa tai kahletta tai sidosta. Herra, mä kiitän siitä, että me saadaan julistaa täyttä vapautta kaikista vihollisen toiminnasta. Halleluja. Oh, the Lord, what do I? On kenelläkään niin kuin korva, tai siis kuulon kanssa jotain ongelmaa. Mä en ole niin kuin sellainen korvakäytävä, joka niin kuin jotenkin vilkkuu. Jollain ongelmia korvan kanssa tai kuulon. No siellä. Saat laskea ihan kätesi nyt sen korvan päälle. Ja jos täällä on joku muukin tai joku kuuntelee tätä, laske kätesi sen korvan päälle. No niin, täällä oli useampi, täällä oli 3 henkilöä. Halleluja, Jeesuksen nimessä. Ja sen mä kiitän siitä, että nyt me saadaan puhua tuolle korvakäytävälle ja kuulolle ja kaikille, mikä liittyy kuulemiseen. Jeesuksen nimessä korva ojentaudu Jumalan sanan mukaan. Jeesuksen haaveen kautta olemme paratut. Ja mä kiitän siitä, että nyt me saadaan oikein puhua vuorille ja saadaan puhua kaikille sille, mikä on siellä niinku vajaa toimintaista ja estää täydellistä kuulemista. Jeesuksen nimessä väisty sieltä. Ja mä kiitän tätä täydellistä terveydellistä Jeesuksen haaveen kautta. Kuulo ole normaali ja kaikki korvan käytävän eri osat ja kaikki mitä siellä on ojentautukoon taivaallisen mallinsa mukaan. Täyteen terveyteen Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä. Huutu kottelan pahta, ostemokkeraatilla Jeesuksen nimessä. Joo. Aamen, aamen, aamen. Tunteeko joku muutosta, kokeeko jotain? Tapahtuuko siellä? Me kiittelemme siitä, että sä viet aloittamasi työn päätökseen. Joku semmoinen nivel. En tiedä, onko se kuluva. Mä näen semmoista jotain murusta niin kuin jonkun nivelen alueella. Nivel, joka pitäisi pyöriä näin, mutta siellä on joku kulumakohta.
Joo, me kaikki te, joilla on jonkinlaista kulmakohtaa siellä nivelissä jossain kohtaa, niin laskekää käsi nyt sen kipeän kohdan päälle. Ja jos teillä on luottamusta sitä henkilöä kohtaan, joka on oikealla tai vasemmalla puolella, voitte pyytää myös heitä mukaan rukoilemaan laskemaan käden teidän päälle. Jeesuksen nimessä, missä mä kiitän siitä, että tässä hetkessä noihin niveliin, niin virratko on oikein taivaallinen voiteluöljy. Ja mä kiitän, että siitä ei, siellä ei ole niinku liha, tai siis niinku luuta vastaava. Onko siellä rusto, onko siellä niinku nesteitä, kaikki mitä siellä pitää olla. Jeesuksen nimessä täysi terveys, joka ikiseen nivelleen. Herra, mä kiitän siitä, että sinä olet luoja. Sinä olet luova Jumala. Ja mä kiitän siitä, että saadaan pyytää luovaa ihmettä näihin niveliin Jeesuksen nimessä. Herra, mä kiitän siitä, että kulmakohdat niin tulee uudeksi ja uudistuu kokonaan. Jeesuksen Kristuksen nimessä hontelo hohte montala hasta. Apaa lontrepaat ja oho tukkela manta. Systi teudapokko. Jeesuksen nimessä täysi terveys, joka tehdään tyhjäksi kaikki viholliset työt, koska Jeesus tuli tekemään tyhjäksi perkeleen työtä. Hän täytti työn ristillä. Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä. Jotenkin mä koen, ennen kuin mä pyydän ylistystiimiä yleensä siirtää esirukoksen, niin jollain tavalla mä vaan koen, että antakoon isä niin kuin oikein sellaisen niin kuin virvoituksen tilan laskea joka ikisen ylle. Joka ikisen ylle. Mä oikein niin kuin pyydän isä sitä, että tässä hetkessä niin tulkoon, isä, me ollaan puhuttu sateesta, tulkoon niin kuin sade myös tähän tilaan tänä iltana. Hengen sade, joka virvoittaa joka ikisen. Että kenenkään ei tarvitse kokea itseään niin jotenkin kuivaksi tai millään tavalla vajavaisuudessa vaeltavaksi, vaan sais kokea niin kuin hengen täyteyttä. Sais kokea virkistymistä, Herra. Tässä hetkessä Jeesuksen nimessä. Sana kertoo meille, että meidän malja saa olla ylitsevuotavainen. Missä mä pyydän, että maljat täyttyköön ylitsevuotavaisuuteen asti. Tänä iltana, tässä tilassa ja tässä hetkessä. Täyttyköön niin sinun yltäkylläisyydestä käsin. Sinun ylitsevuotavaisuudesta käsin. Herra, tulkoon se tässä hetkessä. Missä mä pyydän, mä uskallan pyytää isän, että ei edes rankkasadetta, vaan tulkoon hyökyaallon kaltaisena tähän tilaan. Hohte lonto kohta vaikka. Jeesuksen nimessä. Sinun henkesi vesi. Sinun henkesi vesi. Jeesuksen nimessä. Aamen. Me tehdään nyt niin, että Jyrki saa tulla, tai ei Jyrki vaan ylistäjät saavat tulla johtamaan meitä vielä Herran läsnäoloon. Ylistyksessä niin mä voin toimia esirukouspalvelussa. Mutta mä sanon silti näin, että koetankaa itse, älkää tulko esirukolta vaikka vaan sen vuoksi, että no meillä on nyt vieras ja nyt äkkiä sen tassujen alle. Vaan me voidaan harjoitella sitä, että voi myös vaan istua ja vastaanottaa suoraan Jumalalta ja antaa Kristuksen sinussa tehdä työtä. Antaa Pyhän Hengen sinussa tehdä työtä. Ja katsojille, niin mä tahdon sanoa kiitos mukana alosta. Kiitos siitä, että te olette olleet meidän kanssa täällä. Me jatketaan täällä esirukouspalvelussa. Te saatte jatkaa muiden hyvien ohjelmien parissa, että TV7+ ja TV7 tarjoaa teille. Ja me nähdään viimeistään Kalottikonferenssissa pohjoisessa perjantaina. Kiitos mukana alosta ja siunausta. Joten täällä ylistäjät, olkaa hyvä. Mä voin olla täällä palvelemassa esirukouksessa ja jatketaan iltaa Herran läsnäolossa tällä tavalla. Mä tahdon vielä jakaa vain yhden viimeisen todistuksen, vaan niin kuin kannustankin teitä, että mitä tahansa te haluttekaan vastaanottaa Herralta, niin mä tiedän, että Jumala kaikki on mahdollista. Meille tuli esirukoutuneeksi eräs nainen Ahvenanmaalta, joka kärsi sähköallergiasta. Tarkoitti sitä, että hän ei voinut käyttää puhelinta, hän ei voinut ajaa autoa, hän ei voinut elää normaalia elämää sellaisella tavalla, vaan joutui elämään hyvin rajoitteista elämää. Ja tuli nyt sitten takaisin seurakuntaan. Tästä oli jo monta kuukautta, kun hän oli tullut esirukoiltavaksi. Ja tuli kertomaan, että hän on hyvin äskettäin puhunut tunnin puhelun Diroon, olisi nyt ystävällä, vaan sukulaisella. Hän oli täysin parantunut tästä sähköallergiasta. Hän oli nyt vapautunut elämään normaalia elämää. Te tiedät myös sinä, että vaikka olisi joku pitkittynyt tila sun elämässä, mikä on pitkään rajoittanut tai kaadut sinua jollain tavalla, niin meidän Herra Jeesus hänelle niin 10, 20, 30, 40, 50 vuotta. Se ei ole mitään. Se ei ole hänelle esteekään rajoite. Ja miten mahdottomalta se tilanne voisikaan näyttää. Jumalalle kaikki on mahdollista ja niin on myös sille, joka uskoo.
ollaan tänään tänä iltana yhtä meidän uskossamme ja vastaanotetaan se ihme, joka Jumala on meitä varten. Aamen.